Kenny Kamppari. Lauri Syrjälä. Roosa Aaltonen. Jussi Riihimäki. Rytkösen Jere. Van Hoilaari. Ei oo mitään muuta kuin peruskoulu. Yläasteen ja ala-asteen käynyt, että siinä on muuta. Peruskoulu. Suoraan peruskoulusta. Peruskoulu. No ei oo mitään sen suurempaa, että äiti kautta oikeestaan. Isällä on maatila ja siitä sitten. Jos pääsis jatkajaksi. No iskä maatilosella on tehnyt niin kauan kuin mä muistan ja se on monella tilalla ollut, niin ehkä siitä. Ei meillä ole maatilaa kotona kyllä. Isälläni on maatila ja maatilatöitä on tehnyt jo jonkun aikaa, niin tästä on saanut hyvää kokemusta. Maalta kotosi ja sitten ollut maatiloilla hommissa. Ja sieltä sitten kiinnostaisi tehdä tätä hommaa. Juu, maalla asun mäkin ja pienestä asti meillä on tila kotona, niin töitä tehnyt siellä, niin siitä se on lähtenyt. No ne on kaikki koneet ehkä ylipäätään ja luokka. No tää on semmoista kohtuun vapaata, että täällä saa aika paljon tehdä vapaasti kaikkea. Ja no mukavat opettajat ja hyvä paikka. Parasta opiskelussa on mun mielestä tää ryhmä. Ja kaikki henkilökunta täällä on mahtavaa. No oppii uusia asioita ja sitten tekee sitä mistä. No varmaan ammattikorkeeseen tai sitten jos armeijan kautta koittaisi johonkin työhön, joka poliisiksi tai jonnekin. Armeijaa ja sitten kyllä se hankkikin on mielessä, kun on täällä nyt ollut, niin kyllä se näyttää ihan mukavalta paikalta, että voisi sinne hankkikin mennä. No tästä ammattikorkeakoulu. No semmoiselle ihmiselle, ketkä tekee olla pihalla ja tehdä koneiden kanssa töitä ja muutenkin. Suosittelen alaa heille, ketkä on kiinnostuneet. Koska jo et sä voi niinku ilman kiinnostusta oikein mitään oppia. Kaikille, kenellä on vähänkin kiinnostusta tästä maataloudesta, niin tää on kyllä ehkä paras mun mielestä koulu. Niin mun maatalouden niin mun perustutkinnolla aina. No kaikille, kenellä on edes vähäkään mielenkiintoa tälle alalle. Täällä on toi asuntola ja paljon lääniä, missä viettää vapaa-aikaa. Se on frisbeegolfi vieressä ja jalkapallokenttä. Ja sitten nuorisotilat ja kuntosalit. Ja juu, kyllä täällä tekemistä on. Tuossa noin, niin on just Rytkönen sanoikin niitä kaikkia siinä. Ja kyllä täällä aika kaikkea, paljon kaikkea sit voi tehdä koulun jälkeen. Ei täältä ylsää tuu. No on tuo kaiken näköistä. Onhan meillä nuokkari ja nää kaikki asuntolat ja sitten Tammelassakin on nuorisotoimi ja nää. Niin on. No täällä niinku jos ilmoittaa opettajalle, niin saa mennä ihan pitkin kyliä tuolla noin mennä. Ja sitten on täällä on kuntosalia ja sitten on toi nuokkari, se vapaa-ajan paikka. Ja sitten jos kysyy, niin saa myös töitäkin kaitaa. No ihan hyvä, jos on vaan mielikuvitusta.